Mä en tiedä, miksi mä haluan tehdä tietää, mutta just läikytin vahingossa vettä mun housuun, niin näyttää siltä, että mä oon kuussa housuun. Mä enää tullut seistä tän videon aikana, joten ehkä mulla vaan istuu, niin kukaan ei enää huomaa mitään. Se näyttää typerältä. Mut joo, näitä hashtag Lukas jaksoja näitä hashtag Lukas jaksoja on tosi kiva kuvata. Mut näitä on tosi tuskallista editoida, se kestää liian kauan. Mut joo, eikä mennä nyt kysymyksiin, niin mulle tulee vähemmän editoitavaa. Leva kysyy, pelaisitko Crowtopiaa koko loppuelämäsi, et siis sais pelata mitään muuta, vai seurustelisitko vauhtimursun kanssa? Siis mä luulin, että sellaista kysymystä ei tuliskaan, missä mä joutuisin vastaamaan, että mä mieluummin pelaan Crowtopiaa koko mun loppuelämän. Mut tää on sellainen. Lukas Kainulainen kysyy, monta veljeä sulla on ja mitkä niiden nimet? Tää kysytään paljon, että onks mulla sisaruksia tälleen. Mulla on siis 3 pikkuveliä, mä oon vanhin meistä. Mulla ei ole yhtään siskoa. 3 pikkuveliä, ne on Elias, Tiitus ja Samuel. Mä en tiedä, haluuks ne, että mä mainitsin niiden nimet videolla, meni jo. Paska väihä. Laatikko player kysyy, asuisiko Trumpin vai Putinin luona? Tois kuulija sun Putinin, tiettäkö sitten muistakin löytyis kaikki sellasii memejä, missä mä ratsastan jollain karhulla ja tälleen näin varmaan löytyis jostain internetistä. Ja se on sellasii paitoja, missä meikä ratsastaa karhulla ja tälleen, se on niinku cool juttu, mä haluaisin kulkea sellasenkaan. Mut onks tää silleen kysymys? Et Trump on kuitenkin niinku, no siis nyt se on presidentti. Mut siis ennenkin kun se oli presidentti, niin Trump oli miljardööri, se on niinku iso bisnesmies ja tälleen. Tiedätkö kuinka paljon siistimpää se asuu Trumpin luona, kun se omistaa hotelleja ympäri maailmaa. Voi olla silleen, hei Trump, mä menen tonne sun hotelliin tolleen. Se on silleen, okei, mene, ota se paras sviitti sieltä. Mä olisin niinku, mulla ei olis mitään huolehäivää. Se olis semmonen chilli asuu sen luona kyllä. Spinnerboy kysyy, kumpi olisit, Ninja vai Ronnie Buck? Ootteko teet varmoja, että Ronnie Buck ei oo Ninja? Tästä alkaa jotkut salaliittoteoria, että onko Ronnie Buck Ninja ja tälleen. No en mä tiedä, Ronnie Buck on ehkä Spider-Man oikeesti. Mä en tiedä mistä toi tuli, mut oikeesti nyt kun mä mietin, niin jos mun pitäis sanoa, että mikä supersankari Ronnie Buck on, niin se on Spider-Man. Ronnie Buck on Spider-Man oikeesti. Ronnie Buck saattaa oikeesti olla Spider-Man. Heti kun teidän silmä välttää, niin se on siellä jossain kadulla menee heittelee seittiä ja lentää siellä. Siis tosta Ronnie Buck Spider-Man jutusta tuli tällään pikku yllätys mieleen. Mitäs tehtäis Ronnie Buckille silleen, että nyt kun tää video on julkaistu, niin menkää Ronnie Buckin kanavalle, ja mikä on uusi video tällä hetkellä, niin menkää sinne kommentteihin, laittakaa hashtag Ronnie Buck on Spider-Man. Tai laittakaa vaan hashtag Ronnie on Spider-Man. Laittakaa, joo, hashtag Ronnie on Spider-Man on parempi. Laittakaa hashtag Ronnie on Spider-Man. Laittakaa sinne, älkää sanoko mitään, että se tuli, että te ootte meikän katsoja. Älkää sanoko mitään, että mä ehdotin tällaista. Laittakaa pelkästään se. Sit jos te näette muita kommentteja, niin tykätkää niistä, silleen ne nousee sinne ylös. Sit se täyttää se koko kommenttiboksi hashtag Ronnie on Spider-Manilla. Mä haluan vaan nähdä, että onko se ihan kujalla, että mistä on kyse. Älkää kukaan sanoko siis, että se on meikä. Mä haluan, että tietää tämän koko jutun, se on ihan täysin yllätys. Se saa olla ihan kujalla siellä itse. Mut joo, ei mulla muuta. Jatkakaa tätä videon katsomista. Mikä Skrilla kysyy? Onko sulla lentävä turbohiiva laama? Mikä se edes on? Mä en tiedä, mikä toi on. Mut se kuulostaa ihan hemmetin kuulosta. Mistä tollasia saa? Mä haluun turbohiivan laama itelleni oikeesti. Pikkusen kun olis kuuli. AP kysyy, McDonald's vai Hesburger? Kyllä Hesburgerissa on paremmat hampurilaiset. Siis kerroshampurilainen ja kanahampurilainen, niin ne on tosi hyviä. Niissä on tosi hyvät majoneesit. Mutta sitten ranskalaiset on Hesburgerissa aina jotenkin mun mielestä vähän kuivan makuisia. Et tietysti mäkkärissä on eurojuusto, niinku jos mäkkäri olisi pelkästään eurojuustoja, niin eurojuustot on just jees. Eurojuusto, ne on niinku parasta mitä voi saada eurolla. Mutta niinku kokonaisuutena Hesburger ehkä sille on parempi. Pille kysyy, mikä sun videoista on se, josta olet eniten ylpeä? Mä en tiedä, vaikka mä sanon olevani ylpeä yhdestäkään. No ei, on niitähän siis. Jos lasketaan streamit videoksi, koska ne tallentuu jälkikäteen videoksi, niin justiin viimeisin overstreami oli ihan tausi hyvä. Siinä tapahtui vaan niin paljon kaikkea ihan sairasta, niin se oli tosi hauska ja se oli tosi laadukas striimi. Niin se on ehkä paras mun video. Mistä mä oon eniten ylpeä. Mutta tietysti Lukas-jaksot on aina, ne Lukas-jaksot, ne on tosi sellaisia kringejä, ne on silleen niinku, mä en tiedä, pystyn mä itekään katsoa niitä jälkikäteen, mutta niistä mä oon ylpeä ja Serena video. Sitä on katsottu joku 300 000 kertaa nykyään, että voiko siitä olla muuta kuin ylpeenä? Et joo. Mikketsu kysyy, onko sulla ADHD? Näytäänkö mä muka siltä?
No joo, ehkä vähän näytän. Siis en oo koskaan käynyt testeissä, että onks mulla joku ADHD, mut ei mulla ole, mä tiedän sen kyllä, että vaikka näitä videoita saattaa näyttää eriltä, niin ADHD, eikö se niinku se pääpointti siinä, että silloin sulla on keskittymishäiriö, sä et pysty hallitsemaan sitä, että sä et pysty keskittymään asioihin. Mutta jos mä yritän keskittyä, ja siis mä oon vaikka koulussa, niin mä pystyn olla ihan normaalisti ja keskittyä, niin ei mulla niinku keskittymishäiriötä. Et silloin kun mä rupean riehumaan, niin mä saatan vetää se ihan täysin yli, mutta se on niinku tarkoituksella tehty, että se on mun mielestä hauskaa tai jotain muuta. Niinku, tekee mieli vaan sekoilla. Ja mä sekoilen silloin, mä en sekoile niinku milloin tahansa. Et jos mun pitäis keskittyä ja on joku tärkeä, mä oon pitämässä jotain puhetta jossain, niin siellä yhtäkkiä rupee vetää jotain niiden potkuja, niin en mä sellainen kuitenkaan oo. Eli ei mulla ADHD:tä. Mä vaan sekoilen muuten. Mä oon muuten vaan sekopää. Että näin. Siis tiedättekö mitä? Tää oli ensimmäinen hashtag Lukas-jakso, missä mä en synkättänyt kertaa kattoa kysymystä. Yleensä mulle käy silleen, että mä vasta jollain kolmannella yrityksellä saan luettua sen kysymyksen siitä ääneen silleen onnistuneesti. Mutta nyt mä sanoin kaikki ykkösellä oikein, mun ei tarvitse poistaa siitä mitään. Ai jättä, oli hyvä jakso. Mut joo, kiitos katsotte, tykkäkäs tykkäsit, jatkaisitte lisää. Kommenteissa tähän, että hashtag Lukaskilla lisää tota kysymyksiä, mihinkä mä sitten vastaan. Johonkin 8 niistä vastaan ensi videolla. Joo, ei mulla muuta mun puolesta olisi vaan, että moikka moi! Taas sitten se on hävetä jälkikäteen.